Tervetuloa Frisbee Golf keskusteluun jakso 2. Minä olen Juha Kytö, kanssani on Tuomas Suominen, mukavaa olla täällä jälleen kerran. Hyvä, käydään tässä jaksossa tämmöinen aihe itse asiassa valikoitu mulle tuossa viikonloppuna tuolla liitopäivillä, kun olin sattu tulemaan siellä, ajatus, että kuinka parantaa kierrostulosta, niin käydään sitä tuossa kohta läpi, mutta ää, mitäs Tuomas teit viikonloppuna? Mitäs mä olin tota, niin, auttamassa Saturin Miikkaa, iso shout outti eli huikkaus sinne Miikan suuntaan, Miikka oli jälleen tekemässä Miikka-asioita, eli, eli järjestämässä kisaa aktiivisille kisailijoille, ja mä sain sain toimia siellä sitten apulais-TD-hommeleissa Variston -openissa. Oli oikein, miellyttävä kokemus. Ikävä kyllä, en itse päässyt silloin pelaamaan, mutta, tota, niin, mutta, oli äärettömän hauskaa. 134 vai 138 pelaajaa, kun siellä oli yhteensä, yhteensä kahtena päivänä tota, Variston taklaamassa, että oikein nastaa. Joo, se, Sehän on ihan kiitettävä määrä pelaajia. Ilmeisesti Sulla on vähän harmitti, kun sä et päässyt pelaamaan. Joo, harmittaa edelleenkin, kun en päässyt pelaamaan. Ja tota, niin pahoittelen myöskin sitä, jos ääni on hippasen poissa kautta kuuluu vähän huonosti, että td hommaa on joskus aika viileetä, eli vilpoisaa. Ja tota, niin sitä kautta niin ääni on viikonlopun vielä pikkusen matalana, mutta ei anneta se häiritä. Joo, mä olin tosissaan tuolla liitopäivillä, se on Suomen Frisbee Golf Liiton jäsenseurojen tämmöinen kokoontuminen ja sitten siinä oli myös liiton syyskokous ja siellä myös podcastiin tallennettiin, painoin tallennan nappia. Loistavaa. Tallennettiin tota, Ari Penttala, joka liiton puheenjohtaja oli silloin, kun tallennettiin se ja myös valittiin nyt jatkokaudelle ja sitten toiminnanjohtaja Annina Ihamäen kanssa. Mä en ehtinyt sitä vielä kuunnella. Meillä oli ehkä pienimuotoisia aikataulu sekä teknisiä haasteita myös, myös siellä. Siellä, kuten myös Sielläkin unohtui yksi nappulan painaminen siinä kohtaa, kun meillä on siis yksi ääniviesti tuolla, joka oli tarkoitettu, osoitettu liitolle ja unohtui sen sitten kuunnella, mutta mä sitten otin semmoisen vapauden, että me kuunnellaan se tänään ja vastaan sitten, sitten omasta puolestani siihen, siihen niin kuulemma liiton kantaa kysyttiin, niin jonkin sortin liiton kanta siihen ja niin vastaus voidaan siihen. Siihen sitten antaa. Liiton kannasta itse asiassa tuli mieleen, muistanko lukeneeni kautta nähneeni jossakin oikein, että pääset jatkamaan liiton ihan virallisissa edustustehtävissä myöskin nyt sitten tulevalla kaudella. Joo, kyllä. Kolmannelle kaudelle valittiin nyt. Että neljä vuotta on takana ja nyt vielä seuraavat kaksi vuotta lisää. Äärimmäisen hienoa. Onneksi olkoon valinnan johdosta. Mainiota, kiva Kiitos. homma. Hyvä. Mennään aiheeseen. Käsitellään siis vähän tätä itse. Näin. Otetaan mahdollisesti tuolta meidän live-tuutista live mielipiteitä, aiheita, keskustelua siihen. Ja sitten sen jälkeen käydään taas näitä jo tulleita kysymyksiä, kysymyksiä ja palautteita läpi tuolta. Eli aiheena oli yksinkertaisesti, kuinka parantaa kierrostulosta. Ja sanotaan tämä pohja nyt siihen, että miten tota, tämä tuli mieleen, oli ihan siis sillä kun, Aamulla, aamulla, lähti pelaamaan. Mulla, muista muistan, 8 kahdeksan, yhdeksän aikaa me lähdettiin aamulla, aamulla tota pelaamaan ja mä en tehnyt minkäänlaista lämmittelyä. Tämä ei ollut siis hirveän vakava kilpailu tai muuta. Ei minkäänlaista lämmittelyä. Niin sitten kun puttaa ohi noin kahden metrin putin niin kuin kokonaan koko laitteesta ohi, niin sitten alkaa miettiä, että no ehkä nyt vähän olisi tehnyt lämmitellä. Että, että siinä, siitä vähän ehkä tuli tämä. Meinasitko tosissaan näin? <laughs> jo. Joo. Okei, okay, sulla oli, oli jotakin ihan oikeaa taustatyötä tehty tähän. No taustatyötä ja taustatyötä. Tuota, kun sovittiin yhdessä, että tämä on se aihe, mistä tänään keskustellaan, niin mä rupesin itse myöskin analysoimaan kautta pohtimaan sitä, että millaisista eri osakokonaisuuksista se kierrostuloksen laskeminen saattaisi parhaimmillaan kautta pahimmillaan johtua. Ja tavallaan. Mun mielestä siellä löytyy kolme semmoista isoa kokonaisuutta ja mä oon nyt kaikkia niitä vähän pohdiskellut itsekseni, mutta sitten vanhana numeronikkarina kautta aspiring nerd tyyppisesti, niin tota, ä, kaivannut myöskin jonkun verran tilastotiedollista pohjaa ä, muutamien väitteiden, väitteiden perustelemiseen, mutta ne kolme isompaa kokonaisuutta kierrostuloksen laskemiseen, niin mun mielestä voidaan jakaa kolmeen tämmöiseen luokkaan. Ensimmäinen on se, että pelaajan omat taidot, mitkä luonnollisesti ratkaisee. Ja tämä on hmm. yksi niistä, mihin itse asiassa liittyy tuo tilastotiedollinen fakta. Ää, täällä on semmoinen herra kuin Aaron Howard, joka on apulaisprofessori Franklin and Marshall Collegeissa Yhdysvalloissa, ja nimenomaan tilastotieteen apulaisprofessori, intohimonen frisbeegolfari, niin hän on tehnyt aivan valtavan työn siinä, että hän on kaivannut ää, itse asiassa juuri päättyneeltä Disc Golf Pro-tourilta jenkkilästä mm -hmm. niin tota, pelattuista osakilpailusta sinne Udisc tallennetut ää, tiedot, ja tehnyt niille hyvinkin huolellisen dataanalyysin Ja sen tuloksia itse asiassa meinasin, että käydään tähän pelaajataitoihin liittyen mm -hmm. jonkun verran lävitte. Sitten se toinen osakokonaisuus on strategia, pelikirja, kautta se, että miten lähestyy sitä kierrosta, miten pelaa ehkä fiksusti ää, ja mitä osakokonaisuuksia siihen liittyy. Ja en malta olla mainitsematta tässä vaiheessa sitä, että mun mielestä niin yksi malliesimerkki siitä, miten toi tehdään niin kuin äärettömän ammattimaisella ja hyvällä tavalla, niin löytyy herralta nimeltä Janne Hirsimäki. Ja meillä on etuoikeus saada Janne sitten myöskin meidän vieraaksi ihan tuossa lähitulevaisuudessa, pikku tiiseri noita tulevia viikkoja silmällä pitäen. Ja sitten se kolmas osakokonaisuus, minkä kanssa mä luulen, että varmaan aika monella kilpapelaajalla jossakin vaiheessa uraa kautta, varsinkin jos pelaa paljon kisoja, niin, niin tota, se kierrostuloksien nousu tulee eteen, niin tulee puhtaasti jaksamisesta mm. ja siitä, että millä saa itsensä pidettyä 100 prosentin suoritusteholla sen koko kierroksen ja pahimmillaan joskus kahdenkin kierroksen aikana mm. per päivä. Eikä, eikä toikaan jaksaminen, niin eikä se pelkästään rajoitu kilpapelaajia, vaan jos ajatellaan satunnaista harrastajaa, joka todennäköisemmin voi pelaa jopa kaksi, kolme, neljäkin kierrosta per päivä. Niin mä uskoisin, että siinä neljännellä kierroksella ei välttämättä niitä omia ennätyksiä tehdä, vaikka kroppa on ehkä siinä kohtaa vähän lämmennytkin jo, mutta... Nimenomaan. Ja, ja että... tämä, on, tämä on, itse asiassa erittäin niin keskeinen, keskeinen, osa sitä, jos haluaa pitkässä juoksussa ruveta omaa peliänsä parantamaan. Kyllä. Mutta näitä kaikkia kolmea aihetta ainakin, niin... Äh, sivutaan, jos ei paljon, niin ainakin sitten jonkun verran. Öö, okei, tota, lähdetään taidoista. Purat taidot. Mitkä taidot sun, sun mielestä on tämmöisiä taitoja, miten niitä käsitellä? Joo. Mitä täytyy miettiä silloin, kun sä haluat parantaa kierrostulosta? Nyt painotan sitä, että tämä oli mulle mielenkiintoinen numeronikkarina. Niin tota, tämä oli mulle niin kuin äärimmäisen mielenkiintoinen juttu löytää. Eli tota, toi Aaron Howard on kirjoittanut muutaman artikkelin sarjan, missä hän käy läpi niitä omia havaintojaan sieltä ProTourilta. Mutta se on nimenomaan Pro Tourilta, eli mm. hän vertaa siinä parhaiten sijoittuneiden pelaajien tekemisiä erinäköisissä, erinäköisillä radoilla, sekä yeah. avoimilla radoilla että metsäradoilla ja niin edelleen. Mutta pitää muistaa, että nämä on kaikki kuitenkin nyt siis niin kuin maailmanluokan ammattitason pelaajia. Mutta se mikä on mielenkiintoista on se, että ikivanha pallogolfista tuttu sanonta jo, että, että tota, niin draivataan näyttämisen takia, mutta sitten putataan tuloksesta. Niin nyt alkaa näyttää siltä, että frisbee tämä vanha väittämä ei enää päde. Mm -hmm. Mielenkiintoinen tilastotieto on se, että jos käytetään pelaajan loppusijoitusta, Pro Tourin osakilpailussa mittarina sille, että kuinka hyvin hän on pärjännyt, mikä on aika luonnollinen mittari. Mm. Ja sen jälkeen ruvetaan katsomaan, että mitkä on ollut puttausprosentit 10 metrin sisältä, mitkä on ollut puttausprosentit 20 metrin sisältä versus mitkä on ollut mm -hmm. ne, että millaista driveä siellä on heitetty. Niin tarkka drive ennustaa pääsääntöisesti hyvää sijoitusta tulosluettelossa lopulta. Okay. Ja tämä on ollut toistuva ilmiö Yeah. Joka ikisessä kisassa. Jopa niin pitkälle asti, että kilpailun 38 huonoimmalla. Ää, niin kuin 10 metrin sisältä olevalla puttausprosentilla, voi silti voittaa perättäisiä mestaruuksia mallia James Conrad. Joka sitten taas kaikille niille, jotka on YouTubesta herran edesottamuksia kattonut, niin, niin kyseisen herran kyky pysyä väylällä on aika. Aika, aika mieletön ihan mm -hmm. heittopituuksista riippumatta. Mutta tämä on ollut tosi mielenkiintoinen. Ja se itse asiassa pätee sekä MPO-sarjaan, miesten mm -hmm. avoimeen sarjaan, että naisten avoimeen sarjaan. Eli mitä tarkempi drive, niin sitä todennäköisemmin saat korkeilla tuloslistoissa. Ja mä painotan nimenomaan sitä, että mitä tarkempi, ei pitempi, toki silläkin on iso merkitys, mm -hmm. sit, mutta sitä analyysiä taas ei ole koskaan tehty. Mutta että jos sä pystyt ländäämään laskeutumaan sillä sun draivilla keskelle väylää tai siihen haluttuun niin kuin, otolliseen jatkopaikkaan, kun mikä siellä on, niin se ennustaa sun matalampia kierrostuloksia suuremmalla todennäköisyydellä kuin se, että miten hyvin sä puttaat 10 metrin ringin sisäpuolella. Eli, eli jos ajatellaan, että menee ehkä jo, jo tuohon strategiapuolellekin, että jos ajatellaan, ää, sulla on nyt on se jonkin mittainen drivi ja sulla on väylä joka on käytännössä sen sun drivin mittainen, niin sen sijaan, että sä riskillä yrität sinne korille, että sä saisit sen birdien, niin heität siihen, mihin sä pystyt tarkasti heittämään. Ehkä tyydyt siihen baariin tai, tai pogiin, mikä nyt on peli, tai niin riippuu tietysti pelaajasta, ja ikään kuin myöntyy siihen, että ei sitä unelmaa, unelmaheittoa, se mikä niin kuin täällä ajatuksissa että tosta noin mä heitän sen 180 metrin se houlin vaan. Nimenomaan. Siis niin yksinkertaista se on, mutta, mutta juuri näin. Joo. Kun pysyt väylällä, niin yleensä per, pelaat aina parempaa tulosta. Eli tämä on tilastollinen fakta. Tämä on tilastollinen fakta, kyllä. Eikä pelkästään mututuntuma. Jos, jos nyt ajatellaan sitten ihan tämmöistä, äh, niin kuin, niin kuin et nyt voi sanoa, että ihan satunnaisheittäjä, vaan tämmöistä vaikka. Harrastusuran alkutaipaleella olevaa, jolla sitten voi ehkä roiskiin tuonne drivit sinne tänne, putit menee sinne tänne. Niin ää, mitäs, minkälaisia taitoja pitäisi ensimmäisenä kehittää. Tämän tilaston valossa, toisaalta osittain omaan kokemukseen nojautuen, niin se kaikkein keskeisin taito on se, että älä yritä välttämättä heittää koko aika täysiä niin pitkälle kuin kuvaa ikinä kädestä lähtee. Toki. Siitä pitkästä drivista on aina etua, mutta kun suositellaan tekniikkaharjoittelua, kenttäharjoittelua, mitä ei ikinä siellä onkaan, niin tämän tilaston valossa mä lähtisin suosittelemaan kaikille sitä niin kuin toistettavuutta pikkasen matalammilla tehoilla. Mutta siis sitä, että jos sä pystyt heittämään yhdeksän, sanotaan kahdeksan heitosta, niin ne lähtee suurin piirtein samaan suuntaan, niin että se kiekko tekee suurin piirtein samat asiat jokaisella heitolla, hmm. niin pelkästään yhden kauden aikana se tulee laskemaan kierrostuloksia melkein väistämättä. Hmm. Tota, no taas nämä kulkee aika käsi kädestä taidot ja strategia, koska äh, ei pidä yrittää jotakin, mitä ei osaa. Se, miten, mitä tota, semmoista tosi diippiä strategiaa on, tosi niinku deep in the game. Hmm. <laughs> strategia, en muista, olisiko siinäkin Average Jenkinsin sarjassa mainittu just, niinku että tosi tosi niin kuin, ja tämmöinen advanced strategia alkaa ole jo, että sä alat miettimään, että kummalle puolelle korjaa se sijoitat kiekon, että miten tuulee. Kyllä. Mutta niin kuin, jos ajatellaan nyt tämmöistä niin harrastajaa, joka käy satunnaisesti heittelee ja haluaa ehkä vähän paremman kierrostuloksen, niin miten puttaamisessa sen sijaan, että niin kun, välttämättä sitä tarvii hinkkaa ihan hirveästi, mutta kierrostulosta saa paremmaksi, kun ei yritä semmoista ja asioita, mitä ei osaa. Mm. Eli käytännössä se, että varsinkin näissä klinikoilla, missä käy ihan lajin kokeilijoita, niin siellä mä yleensä sanon heti, että nyt kun lähdetään niinku firma golfissa vaikka tämmöiseen leikkimielisen kilpailuun, mitä leikkimielistä kilpailua ikinä on, <laughs> ikinä. niin sitä, että pärjäätte sillä, kun te olette vaksin 10 metrin päässä korista, niin älkää edes yrittäkö sisään, koska todennäköisesti te ette saa sitä sisään. Ja kun se ei mene sisään, niin te olette toisella puolella korjaa 10 metrin päästä, ehkä jopa pidemmälläkin vaan siihen viereen ja sitten nostaa sisään. Silloin kun pelataan tulosta, sitten on eri asia, jos vaan harjoittelee. Silloinhan ehdottomasti kannattaa harjoitella. Mutta silloin kun pelataan tulosta, niin ei pidä yrittää jotakin, mitä ei osaa. 180 metrin holari ei kannata yrittää. Mä heittäisin ehkä... Mä oon samaa mieltä. Mä oon ehdottomasti samaa mieltä tosta. Mutta mä ehkä lähtisin osittain vielä heittämään siihen, siihen lisäksi sen, että niin Pelaat kuin harjoittelet. Mikä myöskin mm, tarkoittaa, mm. siis sitä että mä voin taas henkilökohtaisesta Kyllä. kokemuksesta kertoa, koska mä oon numeronikkari ja tiedostanut näitä tiettyjä juttuja jo niin kuin aika hyvissäkin ajoin ja sen lisäksi tiedostan kuuluvani ehdottomasti tämän valtakunnan kehnoimpiin puttajiin, niin mä olen tiedostanut omat taitoni tässä suhteessa. Ja sen takia, niin mä oon lähtenyt siitä, että jos tämä putti on liian haastava, niin en edes yritä sitä sisään, vaan, vaan hyväksyn mieluummin sen, että niin että et otetaan se, mikä tästä on otettavissa, mutta sen kääntöpuolena on se, että sitten kun kisoissa tuleekin vastaan se tilanne, että nyt tarvitsisi niin painaa kaasua ja tavallaan lyödä mm. se pikkasen pienempi vaihde silmää ja ruveta kuromaan kiinni jotain sitä etumatkaa, niin se ei enää onnistu, kun sitä ei ole ikin treenannut. Mm, kyllä, siis toi, toi, on, toi on tosi hyvä, hyvä vinkki siitä. Mä äh, annan semmoisen käytännön esimerkin. Mm. No tietysti rata nyt ei välttämättä kaikille ole tuttu, mutta kivikon väylä numero yksi. Siinä on, on tota, no voidaan NS puhua saariväylästä. Eli siinä on jonkun aikaa inboundsia pelialuetta, oisko 60 metriä. Ja sitten tulee OB ja sen jälkeen saari. Ja sitten on oikealla on auttia ja vasemmalla auttia. Joka puolella on vaan auttia. Se on aika pieni se alue. Ja mun heittopituuksilla, aina heittää sinne saareen. Joka ikinen kerta. No, sitten tuleekin tilanne, että tämä tuli itse asiassa Sud Sudden Death pelissä vastaan. Eli ratkottiin, että kumpi pelaisi paremmin sen väylän, niin sitten voittaa kisan tai kakkonen tai kolme, mikä oliko. Niin, ensimmäinen kaveri, se heittää ensin. Se heittää auttiin. Eli mä tiedän, että se tuskin saa kolmosta siitä. Mm. Eli todennäköisemmin nelonen on sen paras tulos, mitä se voi saada. Eli jos mä pelaisin kolmosen siihen, niin mä voitan sillä sen pelin. Mutta kun mä en pelaa siihen ikinä kolmosta, eli siis kolmosen pelaaminen varmiten tarkoittaa sitä, että heitä siihen lähelle, niin suht lähelle, vaikka se ekalle NS-saarelle ja sitten siitä vasta sinne toiselle saarelle. No eihän sitten tullut mitään, kun mä yritin sillä väylällä heittää siihen lähes. So, mä heitin suoraan auttiin sen. Ei sit, koska mä en ole ikinä tehnyt sitä. Niinpä. Mä oon ikinä heittänyt siihen. Niin. Mutta sen sijaan mä olen heittänyt satoja kertoja sinne saareen. Niin mulla olisi edelleenkin siinäkin pitänyt heittää vaan sinne saareen. Mikä oli hyvä opetus, koska sit nyt sitten keväällä tuolla Glassblown Openissa tuli semmoinen tilanne vastaan, että oli aika paha tilanne. Mulla olisi pitänyt safetata, niin että mulla on hyvä kierros menossa, vähän riskiheitto tulee, pitäisi safetata. Se mä, mä en ole ikin tehnyt sitä. Niin mulla on safetin pää ennemmin pelaa se niin sanottu riskiheitto. Mm. Ja se oli varmempi. Joo, mm. juuri näin, Joo, nimenomaan. Kyllä. Eli niin pelaat kuin treenaat. Kyllä. Yksinkertaisesti. Ja siitä itse asiassa, niin No joo, se on ehkä toisen, toisen kerran podcastin juttu, ja sekin, että miten kannattaa harjoitella. Mutta se on myöskin tosi hyvä vinkki siihen mm. omaan harjoitteluun. Uh, Tuosta to, varmasti keskustellaan uh, Hirsimäen Jannen kanssa. Joo, siis ihan. Miten, miten harjoitellaan. Janne on kova, Juh, kova harjoittelee, mutta on sen, sen asti. Janne taisi tulla kuuntelemaankin. Terve Janne. Ja Miikka, on, Saturin Miikka on myös terve Miikka. Mahtavaa, mahtavaa. Ja <coughs> jos tosissaan tulee jotain... jotain Keskustelu, kysymyksiä, keskustelua, kommenttia, niin laittakaa sinne Facebookiin, vaan myös sieltä kyselylomakkeen kautta. Meillä on 76 katsojaa tällä hetkellä tarkoittaa, että ainakin yksi tuote arvotaan. Oikein. Taas, muistakaa kuunnella, koska kysytään lopuksi kysymys, johon oikein vastaamalla voi, voi sitten voittaa. Ja jakakaa vähän striimiä, niin saadaan kaveritkin kuuntelemaan. Nimenomaan kuuntelemaan erityisesti että semmoiset kaverit, joiden tulokset on semmoisia, että niiden ehkä kannattaisi vähän parantaa niitä tuloksia. Niin. Eli, eli kaikille kaverille. Tämä on meille kaikille tarkoitettu. Kyllä. Tota, strategia. Tuossa nyt sitä aika hyvin jo käsiteltiin. Oliko sinulla tästä jotain tilastoa? Itse asiassa tästä mulla ei sinänsä ole sen isompaa tilastoa, mutta jälleen kerran mä nostan esiin tämän, että tota Frisbee golf, niin kuin golflajit yleensä, on se sitten pallogolfia tai jalkapallogolfia tai mitä tahansa muuta vastaavaa varianttia tästä lajista, niin pääsääntöisesti kuitenkin se, millä me pelataan koko ajan, on numeroilla. Me mm. pelataan todennäköisyyksillä ja me pelataan numeroilla. Ja silloin se pelikirjan laatiminen, jälleen kerran nyt kun Janne täällä kuuntelee, niin tota. Ää, Janne voisi varmaankin tästä sitten, kun tulee tänne meidän vieraaksi, niin antaa paljonkin hyviä esimerkkejä siitä, että miten pelikirjaa laaditaan. Tai sitten, jos ei muuta, niin YouTubesta kannattaa ehdottomasti käydä vilkaisemassa, mitä Janne valmistautuu SM-kisoihin tänä vuonna, nimenomaan sen niinku pelikirjan muodossa. Mm. Mutta tota, ää, olisiko se ollut Konopiste Openin niissä YouTube-klipeissä alussa, niin Eagle McMahon totesi silloin hyvin menneen ensimmäisen kierroksen jälkeen, kun häneltä kysyttiin, että no miten tämä niinku jatketaan ja miten tämä kannattaisi hoitaa, niin hän sanoi, että, että hän heittää jokaisen heiton, niin hän heittää sen, minkä onnistumistodennäköisyys on kaikkein suurin. Hmm. Ja sitten katsotaan, mitä käy. Ja se on itse asiassa nimenomaan siihen kierrostulosten parantamiseen niin äärimmäisen fiksu ja hyvä vinkki. On nimenomaan hmm. niin kuin me on puhuttukin tässä jo siitä yeah. oman, oman taitotason tunnistamisesta ja siitä, että sä ymmärrät suurin piirtein, missä ne omat rajat menee. Uh, niin. Käytännössä se, että sä teet itsellesi pelisuunnitelman, mm -hmm. joka ei välttämättä perustu siihen, että miten sä haluaisit pelata jotain tiettyjä väyliä, vaan ehkä jopa niin, että, että tämä täm on semmoinen väylä, että mun taitotasolle tämä on joka kerta haastava. Sen takia mä pelaan aina sen kaikkein korkeimman onnistumistodennäköisyyden heiton tähän näin. Ja tää on sellainen väylä, että vaikka tämä ei meniskään multa ihan putkeen, ja mä ottaisinkin tästä esimerkiksi bogia tai muuta mm. vastaavaa, mutta että se ei silleen haittaa, mä voin sitä myöhemmässä vaiheessa mahdollisesti niinku kuroa umpeen ja niin edelleen, niin silloin se voi olla paikka ruveta miettimään, josta vähän riskiä ottiinpaan heittoa ja mm. niin edelleen. Mutta siis ehkä mun, mun mielestä ehkä keskeisin juttu kierrostuloksen laskemiseen, myöskin treenikierroksella, mä palaan taas tähän näin, mm. että niin pelaat kuin treenaat, niin on se, että teet sen pelikirjan, ja sen jälkeen niin houkuttelevaa kun se oliskin siitä pelikirjasta poiketa, niin et poikkea, vaan mm. noudatat sitä, minkä olet itse... Mm. Niin kuin, uh, kyennyt etukäteen rauhassa, ilman paineita, ja niin kuin tavallaan hyvin analyyttisestikin tekemään. Öö, mainitsit sanan pelikirja niin monta kertaa, niin selvennätkö vielä, mitä pelikirja tarkoittaa, jos joku kuuntelija ei, ei, ei tiedä? Se varmaan esitettä. tarkoittaa itse asiassa eri ihmisille eri asioita, mutta se, se, miten itse tulkitsen pelikirjan, niin se on nimenomaan väyläkohtainen ja itse asiassa jopa heittokohtainen suunnitelma siitä, miten olen mm. ajatellut tämän kyseisen kierroksen pelata, mm. joka nimenomaan rakentuu sen ympärille, että tiedän realistisesti, missä omat taitoni menevät, mm. ja sitä kautta tiedän, että tämän väylän mä voin pelata vain näin tai näin, tai miten mm. onkaan. Se esim. on suunnitelma siitä, miten, miten nämä väylät aiotaan pelaa ja millä. Ja millä. Ja millä. Niin. Eli ajatuksena esimerkiksi väylällä yksi, otan tämän trespass ja heitän sen tuonne niin. siitä jatko. Niin. Näin. Juuri näin. Ja toivon mukaan se sitten sen ensimmäisenkin heiton jälkeen pitää se pelikirja. Juuri näin. Tai suunnitelma. Tai sitten oma, mun mielestä niinku, mun heittopituuksilla se ehkä yleisin debatti, mitä silti käydään, on se, että jos iskee suonenveto, niin mä pystyn avaamaan tämän putille, mutta se suonenveto iskee noin kerran sadasta heitosta, mm. minkä takia heitän paljon mieluummin tällä mun luotettavammalla ja tarkemmalla midrange kiekolla ja heitän kaksi lyhyttä kontrolloitua heittoa sillä, ja otan siitä helpon, no, helpohkon kolmosen. Joo. Tota... Ja kyllä, Miikka, kompaan, sit, kun vielä sais tehtyä ja toteutettua sen pelikirjan aina sen mukaan kuin miten se on suunniteltu, mutta siinä auttaa, mun näkemyksen mukaan, niin siinä auttaa kaikista eniten se, että kun se pelikirja on laadittu realistisesti ja nimenomaan miettien sitä, että mikä on se korkeimman onnistumistodennäköisyyden heitto. Joo, ilmeisesti meillä on teknistä häikkää, toi. toinen kamera ei koko ajan pätkii tuolla. Mä luulen, että se johtuu vähän nettiyhteydestä, Mulla on tässä tosi, tosi, hidas nettiyhteys. Joo, pahoittelut siitä. Mutta hyvä, että ääni kuuluu, se on, se on Tämä no. on, on podcasti, mutta jos meitä haluaa tuijotella, niin sekin tietysti nyt sitten on ihan ok. Juuri näin. Yes. Sitten vielä tuosta kolmannesta, ei sinänsä vielä kertaakaan sitä millään tavalla käsitelty, niin jaksaminen. Miten jaksaminen liittyy siihen, miten hyvin sä pelaat? Itse asiassa viikko sitten, kun tota, niin pidettiin tota ykkösjaksoa tästä keskustelusta, mm. niin mä, me sivuttiin silloin, kun, kun tuli katsojakysymys, repuista, Joo. tai itse asiassa kysymys ku, kuuntelija, repuista, niin puhuttiin just nimenomaan siitä, että kantaako sitä vägiä sitten yhdellä olkapäällä, kantaako sitä kahdella olkapäällä ja niin edelleen, niin mm. silloin me itse osittain tätä jo sivuttiinkin jonkun verran. Äh, on aika tyypillistä, sanotaanko, että mitä enemmän tulee ikää mittariin, niin voi olla, että tämä käy jo yhden kierroksen aikana, mutta viimeistään jos pelaa useamman kuin yhden kierroksen päivässä, niin tota... Ähm, kun alkaa väsyttää, niin alkaa meneen pikkuhiljaa selkä Ja sitten kun selkälihakset väsyy siitä väkin kantamisesta tai, tai liian monesta heitosta tai mistä ikinä onkaan, niin liikkuvuus pienenee ja sitä kautta niin rentous häviää ja yhtäkkiä niin ne heitot rupeaa menemään koko ajan huonompaan ja huonompaan suuntaan. Erittäin tyypillinen ilmiö on, että amatööripelaajista varsinkin aika moni, kautta näistä, jotka ei ole ehkä tottunut vielä, niin Pelaa kierroksen viimeiset kolme, kaksi, kolme väylää yleensä selkeästi oman taitotasonsa alle. Ja yksi tyypillinen syy sille on se, että jaksaminen loppuu kesken. Mm. Ja, sitä, ja, ja sitä on sitten taas hirveän monenlaista, niin kuin kaiken kaikkiaan. Mistäs haluat tota, niin, mainita omia kokemuksia jaksamisesta? Miten mun oma jaksaminen on? No. No se on joskus ollut koetuksella, mutta näin, niin pelillisesti, niin <laughs> <laughs> niin, tota, joo, se pitää paikkansa, että se vaikuttaa, ja, ja tota, äh, silloin kun mä aloitin pelaamaan frisbee golfia, niin silloin mä harrastin tosi paljon juoksemista, harjoittelin silloin maratonia varten, sain sen suoritettua, en tykkää sanoa, että mä juoksin maratonin, Onneksi koska, olkoon. koska Mulla polvi skrakas kesken kaiken ja sitten mä laskin, että jos mä kävelen vielä loppumatka, niin mä ehdin hyväksytysti suorittaa sen eli alle kuuteen tuntiin. Niin mä sitten suoritin sen, mutta kyllä mä vielä sen joku päivä juoksen. Ja äh, silleen, että peruskunto on ollut sille aina ihan hyvä, että ei oikeastaan ole aika harvassa on ollut tilanteet, että on pelannut niin paljon, ettei jaksa ja sitten on ihan överi siis över näitä meidän. Viron reissua, missä pelataan kolme rataa joka päivä, neljä päivää putkeen, mm -hmm. niin ne on ollut sitten semmosia, missä alkaa väsymään enemmänkin. Mutta, tuota, äh, mutta näissä, kun se jaksaminen loppuu, niin kyllä se näkyy. Se näkyy, että ei pysty keskittymään, ja ehkä alkaa harmittamaan enemmän, kun tulee sitten se, että yrität noudattaa pelikirjaa, mutta ajattelet, että ei, kun kyllä mä nyt ehkä teen kenemmin noin, ja sitten se epäonnistuu, niin sitten se harmitus on... on huomattavasti suurempaa kuin niin sanotusti täydessä terässä. Mm. Mm. Tuo on itse asiassa hyvä, hyvä, hyvä huomio, äh, minkä nostit esiin. Väsymys ja se jaksamisen väheneminen niin aika usein johtaa siihen niin, että alkaa tekemään vääriä päätöksiä, mm. sellaisia päätöksiä, mitä ei täysin pirteenä välttämättä lähtisi tekemään mm. siellä, siellä radalla. Se on niin kuin yksi ihan selkeä mikä tulee. Ja sitten tietenkin se niin henkinen väsymys on sitten mm. toinen, mikä iskee sen fyysisen väsymyksen kannalta ja sen niin henkisen jaksamisen ää, tavallaan ää, ylläpitäminen sen koko kierroksen ajan, niin on aika hyvä keino myöskin sit sen niin paremman kierrostuloksen säilyttämiseen kautta paremman kier kierrostuloksen pelaamiseen. Ja se onkin mm. sitten oma juttuunsa, <laughs> että millä tavalla sitä pystyy Kyllä. kaikista parhaimmalla tavalla harjoittelemaan. Mm. Leinosen Pekka, kommentoi tuolla, että mentaalipuoli ei voi toimia, jos fyysinen kunto ei riitä. Ja näin se menee, että kyllä mieli ei voi hyvin, jos keho ei voi hyvin. Ihan kokonaisvaltaisestikin, ei pelkästään frisbee-golfissa. Se on juuri näin. Ja sen lisäksi tuolla niin tota, Riihosen Pasion oli myöskin laittanut äärimmäisen hyvän ja fiksun kommentin, että nyt kun alkaa illat pimenemään ja, ja tota, niin ei voi aina pelata pelkkää ledikiekkoa, niin nyt jos koskaan on hyvä hetki sitten ensi kesää silmällä pitää, niin laittaa sitä peruskuntoa ja sitä perusjaksamista kondikseen myöskin sitten tukevalla lajiharjoittelulla kautta muulla. On se sitten kävelylenkkiä tai juoksutreeniä tai, tai ihan mitä vaan. Mutta nyt tavallaan off season, niin on hyvä hetki lähteä myöskin sitten tätä puolta siitä omasta pelistään kehittämään ja sitä kautta niitä kierrostuloksia ensi kaudella laskemaan. Yes, otetaan tästä aiheesta meidän pääaiheesta nyt semmoinen lyhyt riikäppi. eli kierrostulos paranee, kun teet mitä? Kierrostulos paranee, kun pysyt väylällä, mm. teet omaan taitotasoosi nähden järkevän pelikirjan ja noudatat sitä pelikirjaa, kun sinne kierrokselle mennään ja huolehdit siitä, että sun oma jaksaminen säilyy sen koko kierroksen ajan alusta loppuun niin, mentaalipuolella henkisesti kuin fyysisestikin. Ja siihen pääsääntöisesti auttaa myöskin se, että riittävän esteytys, muistat nauttia ravintoa siellä kierroksien välillä ja erityisesti niin mietit aina välillä myös muita asioita kuin sitä peliä sen kierroksen aikana, niin se yleensä myöskin sitten antaa aivoille sitä lepoa. Yes, hyvä. Sitten otetaan pieni muistutus, missä me ollaan, eli Tämä on Frisbee Golf keskustelu podcast. Me äänitetään tämä livenä ja myös livessä voi osallistua keskusteluun. Mä oon Juha Kytö, mun kanssa on Tuomas Suominen, jonkin sortin puuhaaja. Ollaan oltu tässä Frisbee Golfissa jo jonkun aikaa. Ja tuota, podcastia siis tehdään, nämä tulee myöhemmin kuunneltavaksi monenkin eri, eri foorumiin. Ja meillä on tässä menossa tämmöinen, tai ei nyt menossa, mutta... Tulee lopuksi arvonta, jokaista 50 kuuntelijaa tai katselijaa kohden, niin arvotaan yksi tuote, meillä on tuossa parhaimmillaan ollut 80 eli eli nyt on yksi tuote jaossa, katsotaan, mä käyn tuossa jossain kohtaa poimia tuolta jotakin ja jakakaa kavereille vähän podcastia, niin nekin pääsee kuuntelemaan, kuuntelemaan että mistä tässä on kysymys. Nyt mennään seuraavaan osioon, kuuntelijalle kysymykset ja palautteet, eli mennään tänne meidän lomakkeelle. Tai itse asiassa nyt tähän väliin mä otan tämän meidän ääniviestin, minkä minä unohdin soittaa Ari Penttälällä ja Ihamä, Annina Ihamäelle tuolla liitopäivillä, niin päästään vastaamaan siihen ja päästään kuuntelemaan, miltä kuulostaa meidän ääniviestipalvelussa. Katsotaan, saadaanko me nyt kuulumaan se uudestaan. Tolosen Mikko Oulusta, huomenta. Sellainen kysymys liiton edustajille. Nyt kun Uudisk solmi yhteistyösopimuksen PDGAn kanssa, joka on ainakin mun mielestä aika merkittäväkin juttu. Uudisk on softana ja ohjelmana kehittynyt aivan älyttömästi hyvin lyhyessä ajassa. Niin näkeekö liitto mitään mahdollisuutta missään vaiheessa siirtyä käyttämään kisojen rekisteröitymisessä ja ylläpitämisessä Uudiskia? Vai Onko suunnitelmissa pysyä metriksissä ja metriksin käytössä hamaan tulevaisuuteen? Uudiskihan ilmeisesti on tekemässä sellaista niin kuin systeemiä, että kaikki PDGA-tieto olisi niin kuin uudiskin sisällä tai uudiskin käyttäjä pääsee sieltä uudiskin ohjelman applikaation kautta PDGasta tutkimaan omia tietojaan ja oishan mahtavaa lajin tulevaisuutta ajatellen, jos yhden applikaation alla olisi kaikki, olisi kisa-ilmoittautumiset, Omat kisat, omat tiedot, oma ratinghistoria ja tota, kaikki tämmöinen. Eli mitä mieltä liitto on tämmöisestä asiasta? Onko asia käynyt keskustelupöydällä missään vaiheessa? Se kuuluu erittäin hyvin. Eli tämä oli meidän palvelusta, mikä löytyy tuolta kotisivulta, niin sieltä voi itsekin jättää viestiä. Ää, mutta kysymys oli, meinaako Suomen Frisbeekov-liitto vaihtaa? järjestelmät uudiskin tai onko suunnitelmissa olla vaihtamatta tai muuta, niin tämmöisenä pohjustuksena siis tälle, eli nythän Suomen Frisbee of Liitto käyttää Disc Golf omana järjestelmänä, johon tässä vaihdettiin vuoden vaihteessa vanhasta kisakonejärjestelmästä. Ja pohjustuksena tähän vaihtamiseen niin tuli tämä GDPR voimaan ja kisakone ja liiton vanha jäsenrekisteri, ne eivät olleet ihan semmoisia parhaita, parhaita GDPR-mukaisia systeemejä, missä säilyy tiedot, missä miten säilytetään ihmisten tietoja ja järjestelmän vaihtaminen oli, oli sitten niin kuin ajankohtaista, eli sen takia meillä on Suomisport ja Discord Metrix. Ja sanotaan näin, että Metrixin käyttöönottoa ennen kuin se virastettiin käyttöön, niin hiottiin noin puolitoista vuotta eli mitenkään ihan hirveän nopeasti ei, ei niitä tota pysty tekemään. Ja, ja tota Metrixin kanssa on tehty sopimus, mutta kuten on jo järjestelmiä vaihdettu, niin kyllä sitä voi myös joskus tulevaisuudessakin vaihtaa, eli mikään, mikään niin maailmanloppu sopimus ei tietenkään ole, ole myöskään liittorilla tehty, mutta nämä asiat vaatii hyvin paljon aikaa, koska siellä on taustalla todella todella paljon asioita, että ihan pelkästään se, että jos PDGA käyttää uudiskia virallisena appinä, niin se ei välttämättä vielä, vielä, tarkoita meidän osalta mitään. Mutta tämä oli mun mielestä sinänsä liittyen asia, niin mun mielestä erittäin hieno juttu, että PDGA teki uudiskin kanssa tämmöisen diilin, koska nythän me saadaan käyttää uudiskia sitten, me, joilla on myös liiton kilpailulisenssi, niin saadaan käyttää sitä Pro-versiota ilmaiseksi sitten ensi vuonna. vuonna. Totta. Se on ihan, ihan mainio, mainio appi omien tulosten kirjaamiseen. Se. Hyvä. Mennään tota, Oliko siellä tullut jotain semmoista Facebook-kommenttia. Kannattaa, Facebookissa kannattaa se otetaan kantaa rannostaa. vielä tuohon jaksamiseen ja, ja erityisesti nesteyttämiseen ja muistutetaan myöskin siitä suolatasapainon ylläpitämistä sen nesteyttämisen ohella, että jos suolatasapaino ei ole kunnossa, niin silloin se nesteytys ei onnistu, koska ilman suolaa se neste ei myöskään imeydy elimistöön ihan sellaisissa määrin kuin mitä tarvittaisiin. Hmm. Äärimmäisen hyvä huomio sieltä. Ja muutenkin hei, äärettömän mukavaa nähdä, että kuulijat käyttä keskustelua nyt tuolla Facebookissa. Se tekee nimenomaan, Kyllä. niin kuin viime kerralla jo puhuttiinkin, niin me halutaan tehdä tästä mm. niin kuin, ei ainoastaan kahden karvaturrin turinoita, vaan, vaan nimenomaan sitä niin, että, että käydään keskustelua yhdessä teidänkin kanssa ja että te saatte käydä sitä keskustelua keskenänne. Jes, otetaan kysymyslomake auki. Mm. Otetaan sulle vaikka täältä. Kyllä tuossa oli taas uudis kysymys, mutta otetaan Tuosta Petri kysyy kiekoista. Puttereillako heittämällä kierrostulos pienemmäksi vai ei? Haha, -ha, ikiaikainen kysymys. Toivoisin, että tästä olisi enemmän tilastollista dataa, mitä voitaisiin analysoida, koska aika paljon asioista perustuu kokemukseen ja uskomuksiin ja niin edelleen, mutta Mainitsen nyt sen, minkä kokemuksien ja uskomuksien perusteella ää, ja, ja niin kuin omalla kokemuksella olen on, on, on havainnut järkeväksi. Kyllä. No niin kuin lyhyt vastaus. Mutta sillä huomautuksella, että puttereita heittämällä oppii heittämään puttereita. Ja kun heittää drivereilla kovaa, niin oppii heittämään drivereita kovaa. Eli niin pelaat kuin harjoittelet, kyllä. Mutta käytännössä sen niinku hyvän puhtaan heittotekniikan oppimiseen, niiden niinku ensimmäisten virheiden välttämiseen, sellaisten niinku lihasmuistiin mm. menevien huonojen tapojen välttämiseen, niin ihan ehdottomasti puttereilla heittämällä kierros tulos pienenee. Ja itse asiassa omasta kokemuksesta, kun on käynyt pelaamassa tuttuja ratoja niin, että on käynyt kiertämässä vain yhden puttarin kanssa, niin kyllä se tulee aika usein sinne omaan kierroskeskiarvoon, ellei jopa alle mihin se Joo. kierros tulee, kun tulee pelattua fiksummin. Mä oon ihan samaa mieltä, koska hyvin usein kun osallistuu, myös nyt näin kun on pelannut jo useamman vuoden, mutta hyvin usein kun osallistuu tämmöisiin, pelaa kahdella kiekolla, pelaa kolmella kiekolla tyyppisiin kisoihin, niin hyvin usein siellä pelataan, mäkin pelaan sinne omaan ihan normaalin tulostasoon, mutta sit sieltä löytyy niitä, yksi mä teen oman ennätyksen, johon mä pelasin kolme paremmin kuin normaalisti, joka hyvin pitkälti varmaan johtuu siitä, että sit kun sulla on se, yleensä kaikilla on se putteri mukana, koska se on hyvin tärkeä siellä putatessa sitten kaikille. Mm -hmm. Ja sitten joku ehkä joku midari mm -hmm. mukana, tai sitten joku driver. Mutta sitten kun putterilla myös heitetään, niin sillä pysyy helpommin väylällä. Nimenomaan. Paitsi se ei mene niin pitkälle. Niin se ehkä nimenomaan johtuu siitä. Eli molemmat voidaan allekirjoittaa tämä Petrin kysymys puttereilla, kun heittämällä kierros tulos pienemmäksi väin. Mä en tiedä, päteekö sama. Huippupelaaja, heittääkö Leo Piirinen pelkällä putterilla paremman kierrostuloksen Tampereen Disc Golf Centerissä? Kerro meille. Tu tuskin. Ehkä. <laughs> en tiedä. Mutta mun mielestä oli aika, aika hyvä toi kun sä sanoit, että putterilla pääsääntöisesti pysyy paremmin väylällä. Palataan takaisin noin puoli tuntia taaksepäin ja todetaan, että pitkässä juoksussa väylällä pysyminen ennustaa parempaa sijoitusta tulosluettelossa kuin hyvä puttausprosentti 10 metrin ringin sisäpuolelta. Eli tääkin yes. tämäkin näyttäisi kyllä tukevan tätä samaa tilastollista ilmiötä. Hyvä, otakse se seuraavan kysymyksen. Niki haluaa kilpailemisen osalta tietää. Olen miettinyt, miten päästä jonkin tiimin sponsoroimaksi kautta jäseneksi. Olen kysellyt paljon, mutta en ole saanut selkoa. Voiko siihen jotenkin vaikuttaa, vai onko niin, että sinulta kysytään ja sanot kyllä tai ei? Mä voin vastata omasta puolestani sillä tavalla, että mä oon äh, Team Dynamic Diskissä ja no Team on DiscOfferissa myös. Se nyt on oma tiimi, niin voin sanoa, kysyn itseltäni, oletko mukana? Voin olla mukana. Äh, mutta esimerkiksi Dynamic Diskin tiimiin äh, mua kysyttiin sanoin kyllä ja sillä tiellä ollaan, mutta ää, myös esimerkiksi DD-tiimiin on, on Dynamic Diskin kotisivulla on hakulomake, että voi hakeutua sinne tiimiin. Ää, monella muulla kiekkovalmistajalla on myös, myös jos puhutaan kiekkovalmistajista, on hakulomake. Mm, joo, kiekkokaupoilla on tiimejä. En tiedä, onko vaikka Powergripin sivulla hakulomaketta, mutta öö, Sanoisin omana vinkkinä, että pidä itsestäsi ääntä, kerro, että olet olemassa. Ja kun haluat sponsoriksi tai sponsoroiduksi, niin sen sijaan, että mietit, mitä sponsori voi antaa sulle, niin mietit, mitä sä voit antaa sponsorille. Kompaan ton viimeisen ihan täysin. Ja myöskin niin mä sanoisin, että se riippuu valmistajasta ja siitä sponsorista äärettömän paljon. Sponsoroinnin koko ajatushan on siinä, että ne henkilöt, joita kukin sponsori sponsoroi, niin ne, ne tuo sille kyseiselle sponsorille tai yritykselle, brändille, tuotemerkille jotain lisäarvoa. Eli pitää vähän miettiä sitä, että mikä se on se lisäarvo, mitä juuri sinä pystyisit tälle kyseiselle sponsorillesi tuomaan. Mm. Ja sen jälkeen niin aktiivisesti nostaa sitä esiin. Kaikki meistä eivät ole maailman parhaita pelaajia, mutta ehkä me sitten tuodaan, tuodaan sille sponsorille jotain muuta sellaista, millä mm. on tälle kyseiselle sponsorille arvoa. Juuri näin. Sitten mennään seuraavaan kyssäriin. Siihen laitettiin ruksi, että se on. Joonas, tai Jonas, Joonas, Juunas. Kysyy, heittämällä ylä-, ja- tai alamäkeen, onko parempi käyttää ylivakaita vai alivakaita kiekkoja? Hyvä kysymys. Erinomainen kysymys, ja nyt taas haluaisin antaa lyhyen vastauksen, mutta mä en mutta osaa. Varauduta, meidän piti mennä alle tuntiin. Niin pitikin. Niin. Mä yritän, mä yritän, mä yritän. Öm, joka kerta kun sä heität joko ylä- tai alamäkeen, niin se kiekon lähtönopeus, tai se sanotaan se kiekon lentonopeus, mikä siinä on, on erilainen kuin tasamaalla heitettäessä. Kun sä heität ylämäkeen, niin se hidastuu nopeammin. Kun sä heität alamäkeen, niin se yleensä hidastuu hitaammin tai mahdollisesti jopa itse asiassa kiihtyy mm -hmm. aika pitkänkin aikaa vielä sinne alamäkeen lentäessäsi. Mm -hmm. Kiekon vakaus on suoraan riippuvainen siitä nopeudesta, millä se kiekko heitetään, eli mitä kovempi lähtönopeus, sitä alivakaammin. Se kiekko käyttäytyy oikeakätisen backhand-rystyheittäjän kourassa siis. Mitä nopeammin se lentää, niin sitä todennäköisemmin se käy siellä oikealla kääntymässä, eikä välttämättä palauta enää takaisin sinne vasemmalle. Sitten taas ylämäkeen heitä tässä päinvastoin, eli... Mitä hitaammin sitä kiekkoa heittää. Tästä itse asiassa hyvänä analogiana on, että kun menet ensimmäistä kertaa heittämään ja otat sen maksimum distance-nopeusdriverin käteen ja huomaat, että se ei lennäkään kovin pitkälle vaan aika paljon vasemmalle, mm. niin se johtuu nimenomaan siitä, että kun lähtönopeus tai lentonopeus ei riitä sille kiekolle, niin silloin se käyttäytyy selkeästi ylivakaammin. Eli näin ollen näistä syistä pääsääntöisesti alamäkeen heitettäessä. Vakaampi tai ylivakaampi kiekko on järkevämpi, koska silloin se vastustaa sitä ää, väärään suuntaan kääntämistä ää, mm. vähän enemmän. Mm. Ja sitten taas ylämäkeen heitettäessä, niin mitä alivakaampi se kiekko on, niin sitä paremmin se lentää suoraan huomioiden se selkeästi hitaampi nopeus kuin millä se sinne ylöspäin etenee. Mm. Toivottavasti tämä vastaa kysymykseen. Se oli, se oli tieteellinen vastaus, ja sitten tulee mun Pro Science-vastaus. Eli kokemuksen, kokemus osoittaa, että se asia on just näin. Eli alivakaampia kiekkoja ylämäkeen, niin se lentää kauemmin suoraan, eli pidemmälle. Ja sitten taas vakaampia kiekkoja alamäkeen, niin ne lentää kauemmin suoraan sen sijaan, että ne kääntyy sinne oikealle, kun oikealla kädellä rystylä heittää. Mutta toki se on aina osittain sää, tuuli ja tilanne riippuvainen kautta se, mitä haluaa sen kiekon tekemän. Nämä, nämä pätee siis silloin, kun halutaan heittää suoraan suurin piirtein tyynessä kelissä. Hyvä, katsotaan välillä paljon, paljon meillä on tässä mennyt aikaa, missä me ollaan. Mä ollaan 44 minuuttia mennyt, me voidaan yksi kyssärit ainakin ottaa tuossa vielä, katsotaan sitten vielä vähän keskustelua tuolta striimistä. Muistutus, ollaan Frisbeegolf-keskustelu livessä, jaa vielä kavereille tämä jakso, arvotaan, arvotaan jossakin kohtaa tuotteita. Meillä on melkein 100 katsojaa, eli sadan katsojan kohdalla sitten niin napataan kaksi tuotetta tuolta hyllystä. Jakakaa sen verran. Ei tarvitsisi kuin kymmenen lisää niin. tähän saumaan, niin, niin. sieltä lähtis. Ja tota, tota, tota kyssäriä vaikkapa kilpailemiseen liittyen. Tämä on aika hyvä kysymys. Mentaalit puolen kysymys. Miikat juurin kysy. Jos kisassa jännittää, kuinka nollata, jos menee huonosti? Onpa loistava kysymys. Sitten kun löydetään vastaus tähän, näin, niin joku saa kertoa myös mulle. joo, <laughs> tämä on, siis, no jo, tämä on hyvin psykologiaa. Tota, asia, jonka kanssa varmasti niin jokainen kilpailija taistelee erityisesti, mitä aikaisemmassa vaiheessa on kilpauraa. Niin kuin, ei pelkästään kilpauraa frisbeegolfissa, vaan yleisesti kilpauraa. Pään kestävyyttä voi harjoitella tietysti kilpailemalla, niin silloin tottuu niihin tilanteisiin. Se miten se tapahtuu, niin sen lisäksi tietysti osallistuu kilpailuihin, mutta niistä harjoittelukierroksista voi ehkä tehdä kilpailutilanteita, sillä mä tiedän, että kysyjä on alaikäinen, eli en kannusta mihinkään uhkapeliin tai muuta, mutta jos nyt on vaikka karkkipussin, pistää kaverin kanssa panokseksi. Siitä kierroksesta, kumpi pelaa paremmin, niin saa karkkipussin toiselta tyyppinen ratkaisu. Niin, sitten siellä on edes pieni panos, niin pienikin panostus siihen, siihen, siihen tota, kilpailuun tekee siitä vähän enemmän kilpailutilanteen. No sitten se, että miten kun menee huonosti, kaikilla meillä menee huonosti ihan varmasti, jollakin kierroksella osalla menee lähes aina. <laughs> ja, ja, ö, no sen lisäksi tietysti tottuu. Mutta ennen kaikkea pitäisi tottua siihen, että unohtaa ne huonot suoritukset. Öö, psykologiaa jälleen kerran ja ehkä semmoisen ajatuksen, kun saa, saa tuonne taakse, että kun se, sä oot tehnyt sen heiton jo, se on huono heitto, niin sä et voi sille mitään. Sä et vaan yksinkertaisesti voi sille enää mitään. Se on tapahtunut jo, vaikka se kuinka ottaa päähän tai vaikka se olisit kuinka iloinen siitä tai mitä, niin se tapahtuu jo. Sillä ei maha enää mitään, ainut millä voi jotain, on ne asiat mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Eli siitä ei vaan yksinkertaisesti pidä niin kuin harmistua niin paljon. Se ei ihan varmasti harmista. mäkin tiedän että se harmittaa ja joskus on tosi vaikeeta päästää irti niin kuin siitä kaikesta harmituksesta, mutta se onnistuu. Mä oon itsekin onnistunut nyt muutaman, mä pari esimerkkiä. keväällä GPOssa mä pelasin kolmatta niin finaalikierrosta on aivan niin kuin siis ihan unelmakierrosta ei ensimmäistäkään mukaan ollut tullut. Sitten tuli joku väylä 14 tai 15 tai joku, ne niin moti jonkun neloisbogin siihen, niin yhden väylä. Siihen mennessä oli bogi free-kierros ja muutamia pirkkoja radalla, mikä on piti pelaa paari. Ja mä olin niinku, että, että, että niin kuin, ei vaan niinku vaan, mutta sitten silleen, että no semmoista sattuu. Se oli yksi väylä. Mitä sitten? Sitten homma jatkuu. Ei muuta kuin pirkkoa korttiin vaan seuraavaltakin väylältä ja asia meni ohi pari viikkoa sitten Kööpenhaminassa yhdelle väylälle, olikohan kisan koko kolmas väylä, mitä pelattiin, mä hävitin kaksi kiakkoa yhdelle väylälle, samalle väylälle siinä. Avaus, hävis, uudestaan retee siitä, toinen heitto, meni auttiin ojaan. Okei, me nähtiin, että se meni auttiin ja me saa jatkaa siitä, mutta sekin hävisi se kiekko. Niin se harmitti. Siinä on muuten hirsimään nimisiin kiekossa, että jos Janne saat sen kiekon takas, valkoinen lusit verdikti, niin mä voisin ottaa sen, <laughs> ottaa sen sitten. Ja, ja harjoittelu sillä Mä täydennän tota itse asiassa parilla ihan pienellä havainnolla. Öö, bogi-free kierros menossa ja pari pirkkoa alla sellaisella radalla, joka pitäisi pelata paariin ja niin edelleen. Öö, olen taipuvainen väittämään, että ajatuksesi lipsahti jossakin vaiheessa siihen, kun 18 väylää on pelattu ja sä olet pelannut sen kierroksen paljon paremmin kuin sä oletitkin. Ja tämä on nimenomaan sitä, että samalla tavalla, kuin ei saisi miettiä sitä, että se, mikä on jo tapahtunut, niin siihen sä et pysty enää millään tavalla, vaikuttaa anna olla. Ja se, mikä tulee tulevaisuudessa, niin sä et voi tietää sitä. Ainoa, minkä sä voit tietää, mm. on mitä tapahtuu sun seuraavan heiton aikana, ja se on se, minkä sä itse silloin teet. Mm. Eli tavallaan se niin hetkes pysyminen. Mm. Ja se, mikä tohon auttaa ehkä eniten, niin tylsältä kuin se kuulostaakin, niin on treeniä, treeniä, treeniä. Kun harjoittelet niin paljon, että tiedät, että pystyt toistamaan tämän heiton 9 kertaa kymmenestä, niin se ei harmita enää yhtään niin paljon, kun se mm. huono heitto tulee. Kun mm. sä tiedät sen, että ok, on seuraava heitto, niin mä onnistun tossa kuitenkin. Ja sinänsä mitään pahaa ei ole tapahtunut. Okei, menetin yhden birdin, mitä sitten ollaan edelleen niin bare tahdissa ja pelaamassa ihan hyvään tulokseen. Eli tässäkin sen jännittämisen poistamisessa, niin hyvä harjoittelu. Se, että saat sen itseluottamuksen sillä, että tiedät itse tehneesi riittävän määrän töitä sen eteen, että ne onnistumisen edellytykset on olemassa. Kyllä. Hyvä. Sitten. Ä katsotaan, me saataisiin sulle kyssäri siksi aikaa, kun mä käyn poimii tuolta vähän, vähänkin, jo, vähänkin jotakin arvottavaa. Täällä, mä, mulle meni, täällä oli nimittäin joku kysymys, mutta se meni ohi mulle tässä Facebook-keskustelussa. Tämä me pätkästään pois. Niin, podcast-vaiheessa. podcast, -vaiheessa. podcast, podcast -vaiheessa. Tää, sanotaan näin, että Facebook on erittäin huono huonota näyttämään näitä kommentteja. Musta tuntuu, että ne on ihan sekaisin täällä. Joo, niin. Välillä siltä aina tuntuu. Tässä nimittäin ilmeisesti tulee tällä tavalla, että kun joku vastaa toisen kommenttiin, niin se tulee tässä mun näkymässä vaan tonne alas. Joo. Tässä niin kuin logiikka puuttuu. No Kärkkäisen Jani kommentoi tuolla vielä tuohon huonoin heittoon ja, ja siitä selviytymiseen, että se kannattaa yrittää myöskin itseksensä vähän pohtia ja analysoida, että minkä takia se, se huono heitto on päässyt tapahtumaan, mitä tapahtui, minkä takia ja niin edelleen. Ihan vaan itse asiassa on aika hyvä, hyvä huomio kahdestakin eri syystä. Ensimmäinen on se, niin kuin me Juhan kanssa jo tuossa tämän, tämän, lähetyksen alussa todettiin, että viimeksi unohtui painaa tuo tallennus päällä ja nyt emme halua toistaa jo tehtyä virhettä. Niin se itse asiassa pätee myöskin sinne huonoon heittoon. Analysoit sen, että mitä tuli tehtyä ja pyrit siihen, että et toistaisi enää sitä vastaavaa suoritusta. Ja toinen on se, että kun ohjaat henkisen energian nimenomaan miettimään uh, ilman tunteita, tunteettomasti sitä, että miksi kävi niin kuin kävi, niin on paljon helpompaa myöskin sitten päästä sen negatiivisen kierteen tai negatiivisen tuntemuksen ohitse sen heittosuorituksen jälkeen. Uh, yes, me otetaan. Pian meidän puujalkavitsi-osio. Ei taas! <laughs> ja sen jälkeen, kun se on pidetty, niin arvotaan pari tämmöistä Discalp gamea Tämä on Straight Tossers-versio, toinen on semmonen K18-versio, eli tämä on tämmöinen ohessa pelattava peli. Täällä on kortteja, jossa sitten joka vedetään kortti siinä tiipaikalla ennen, ennen sanon, että ennen kuin pelataan se väylä, ja mm -hmm. katsotaan mitä kortissa lukee, ja toimitaan niin, että tässä on esimerkiksi Sharing is Caring. Ja jokaisen täytyy vaihtaa bagia toisen kanssa siinä ryhmässä. Ja käyttää toisen bagia, kun pelataan se väylä loppuun. Eli tämä tekee semmoista, semmoista niin kuin vähän erilaista kierrosta sitten, kun pelaa. Toi on itse asiassa hyvä tapa harjoitella. Erinomaisen hyvä tapa <coughs> ja äärimmäisen hyvä tapa tuoda pikkasen vielä lisää haastetta ja hauskuutta niille omille harjoituskierroksille, kun kavereiden kanssa tuolla pyörähdellään. Yes. Nyt otetaan meidän vitsiosio, oli, eli tämä oli itse asiassa, nyt mä odotin taas sen nimen, mä perjantaina sen kuuntelin sen, se ei ollut se paskavitsi se oli eri asia. Tämä oli joku vitsilinko, sillä nimellä se on siinä yleäksessä. Oh dear. Eli ö, otamme kaksi sanaa, sieltä kuuntelijat voi sinne Facebookiin kirjoittaa. Voi sanotaan, kirjoittaa yhden sanan tai voi kirjoittaa suoraan kaksi sanaa. Me poimitaan sieltä kaksi sanaa ja niistä kahdesta sanasta molemmat keksii jonkun... Jotain. Todella hyvän vitsin. Ei, keksii jotain. Jotain. Ja sitten me katsotaan, katsotaan ehkä kumpi niistä voittaa. Eli kaipaamme jälleen kerran sanoja sinne sinne Facebook-keskusteluun. Niin päästään tekemään Mun mielestä se paskavitsi, paskavitsi linko. Aika paha, aika paha. <laughs> se on, se on ihan selkeesti tämä meidän krippari. Birdi ja Boggy. Vielä tarvitaan, saako, saako vielä tarvitaan lisää. Saako Kyllä siitä saa. Otetaan se grippari. Grippari. Joo, kirjoitetaan ylös, että muistaa. <täntö> Mikäs muu sieltä poimitaan? Nyt alkaa tulla aikamoista. Ikea. Ike on aika hyvä. Aika paha, aika vaikea. No, se, on aika, se on aika vaikea. Se on aika vaikea, otetaan Ikea. Näistä ei kyllä tule mitään. Ei niin, näistä ei näistä tuu kun tule mitään. Luonoa. Näistä ei tule mitään. Se on ihan varma. Hyvä. Ö, pari minuuttia me yritetään keksiä jotakin todella typerää näistä. <täntö> niin kuin aina. No se ei ole vaikeeta se, että ne on typeriä. Yes. Pieni Pal hetki, palataan pieni kohta hetki. asiaan. Kuva. Hyvä. Tota, äh, koska sä viimeks et Feigasin. saanut, niin, niin tota, Se saattaa aloittaa. Niin. Selvä. Sulla on kuulemma hyvä grippari, mm niin mä kysyn niin, että tota, ää, äh, Olet pelaamassa frisbee golf kierrosta ja vastaasi tulee kanssapelaaja, ärsyttävä kanssapelaaja, joka jatkuvasti ainoastaan lällättelee toisille. Mutta mikä se on ilman ällää? No? Se on vain ikeä. Mm. mitäs gripari? No griparihan on puolestaan sanakirja, ihan suoraan sanakirjasta kaivettavissa. Jatkuvasti toisiinsa takertuvaa pariskuntaa kutsutaan nimellä A Grip Pari. Aika hyvä, aika hyvä. Tota, joo, mä en saanut Ikea nyt kiinni. Mä en, en vaan saanut, mä yritin etsiä tämmöistä Ikea, Ike B vai Ikea C, mutta... Se ei, haittaa. Ei. ei, ei nyt mennyt Ike neen. Tota, mutta mut Gripari, mikä on, mikä on vielä huonompi kuin Gripari? No. Kribogi. Oh! ping. Aika kova. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Myönnetään. Mä kato, kaikki mun... Keskityin vain siihen, mun pelikirja oli, että mä teen hyvän kriparin, niin sit mä en jaksa enää Ikea sen jälkeen. Sä pelasit sun Kyllä. Aivan oikein. Kyllä. Ja just Yhdellä väylällä tämän voi voittaa vai hävitä. Tota, yes. Tuolla on vielä ollut ihan hyviä huomioita. Tuolla sekä Kempaksen Nikolla että Tommolan Terolla siitä uh, heiton analysoinnista vielä kesken kierroksen. Mä tosiaan painotan sitä niin, että jos kykenee olemaan tuntee tunteeton ja miettimään mitä kävi ja sitten siirtymään siitä eteenpäin, niin se on hyvä. Mutta jos sitä tosiaan jää liiaksi pohtimaan, niin yleensä siltä se kierros saattaa siitä vielä edelleenkin pieleen mennä. Ja ihan hyvä motto on toi pidä silmät aina eteenpäin ja sitä kautta pidä mm. myös ajatukset aina eteenpäin, niin siitä pääsääntöisesti myöskin on on hyötyä. Hyvää keskustelua jatket. todella hyvää keskustelua. Kyllä. Hyvä, katsotaan eteenpäin. jakso 2 Frisbee Golf-keskustelussa oli nyt tässä. kiitos live-kuuntelijoille, kiitos sulle, joka kuuntelet podcastia. Muistakaa käy mennä tuonne frisbeegolfkeskustelu.fi, sieltä lähettää kysymyksiä. Nyt heti, jos on semmoinen, niin, niin tehdään näin. Mutta sitten taas, jos tulee myöhemmin mieleen joku, niin sitten tekee sen, että menee sinne ja esittää kysymyksen. Jättäkää ääniviestejä. Jättäkää ääniviestejä. Siitäkin tulee vielä lisää sitä interaktiivista fiilistä myös meille tänne päin. Jättäkää ääniviestejä. Hyvä. Kiitos. Ja palautetta voi myös, ei pelkästään kysymyksiä, vaan myös palautetta. Esimerkiksi mä sain palautetta tästä kynän naksuttelusta, ja sen takia mulla on nyt lyijykynä käytössä. Äärimmäisen järkevää. Mulla on edelleen napsuttelukynä. Niin, niin havaitsin jos... napsutelleeni kerran tai kaksi. Niin. Sori, tällä kertaa se oli minä. Ja... Mut joo, jättäkää ihmeessä palautetta, saa jättää kirjallista palautetta, mutta myöskin ne ääniviestipalautteet on, on tervetulleita. Ja tota niin, voi olla, että niitä jopa kuullaan tässä lähetyksen aikana, myöskin niitä palautteita. En lupaa mitään, mutta voi olla. Yes. Äh, kiitos. Siis kun podcastin kuuntelijoille live-lähetyksessä me nyt arvotaan, arvotaan, vähän tuotteita, eli jos kuuntelet nyt jälkikäteen, niin muista, muista seurata Facebook, ryhmää frisbee Golf keskustelu löytyy siis facebookista niin sitten pääset tai huomaat kun livelähetykset tulee tulee niin pääsee sitten osallistumaan myös livessä